Mut vieläkin tuntuu, että se oletus on, että masentunut ihminen näyttää tai käyttäytyy jotenkin ihan eri tavalla. Ja se masennus voi kuitenkin, se voi iskeä kehen tahansa, ei pelkästään apeisiin ihmisiin. Masennuksesta puhutaan nykyään aika paljon, kirjoitellaan naistenlehdissä ja julkikset puhuu omista oireistaan. Ja silloin voi syntyä vähän semmoinen niin kuin valheellinen käsitys siitä, että tietää, mistä masennuksesta on kyse. Törmäsin tuossa taannoin erääseen artikkeliin, jossa vähän niin kuin masennuksen historiaa tutkailtiin ja tunnistin sieltä tämän sanan melankolia, joka oli vähän tämmöinen myyttinen, romanttinen ilmaisu ja siinä on jotain kaunista ja näin poispäin, mutta masennuksessa ei todellakaan ole kysymys mistään romantiikasta, vaan se on kyllä ihan totisinta totta. Joo, tosi usein ihmiset sanoo mulle, että ne ihmettelee jotenkin sitä, että mulla on masennus. Mä silleen, että miten sä vaikutat niin, että susta ei ikinä arvaisi. Ja musta tuntuu, että masennus yleensä liitetään ihmisiin, että pitää olla jotenkin alakuloinen, jotta huomaa, että on masentunut. Mutta mäkin silleen, jos mulla oli joku sosiaalinen tilanne, mihin mä olin menossa, niin mä tsemppasin itteni tosi paljon sitä ennen, että mä jaksoin. Ja sitten sen jälkeen mä olin taas tosi väsynyt ja sitten mä taas lepäsin. Mutta kyllä mä pystyin olemaan niinku, silleen ihan normaali oma itteni ehkä muiden silmistä. Masennus on mielialahäiriö. Psykiatrit puhuu masennuksesta silloin, kun on yli 2 viikon ajan, on suurimman osan ajasta ollut masentunutta mielialaa, jotka jotkut kokee alakuloisuuden tunteena tai sisäisenä tyhjyytenä, surullisuutena tai ärtyneisyytenä. Lisäksi hyvin tyypillisesti ihmiset kokee semmoista alentunutta mielihyvän kokemusta, eli semmoiset asiat, jotka aiemmin tuntunut hyvältä, niin ei enää tunnu samalla tavalla. Asiat ei kiinnosta samalla tavalla kuin ennen. Ja myös uupumus on hyvin tyypillinen oire, että vaikka nukkuisi saman verran kuin aikaisemmin, niin on vaan semmoinen syvempi uupumus päiväsaikaan. Lisäksi voi olla joukko erilaisia yhdistelmiä muista oireista. Hyvin tyypillisiä on semmoiset selittämättömät syyllisyyden tunteet ja arvottomuuden kokemukset. Lisäksi ihmisillä on niin sanottuja kognitiivisia oireita, eli voi tuntua, että työmuisti ei oikein toimi, ei osaa päättää asioista, on keskittymisvaikeuksia, vaikea kohdistaa tarkkaavuutta. Vaikeimmissa tilanteissa voi tulla sitten semmoisia kuolema-ajatuksia, jopa toiveita kuolemasta, ehkä jopa suunnitelmia, että tekisi jotain itselleen, semmoista yleistä näköalattomuutta ja toivottomuutta. Meillä on jossain määrin näyttöä siitä, että niin kuin mitä aivoissa tapahtuu silloin, kun ihminen masentuu. Ja ehkä niin kuin silleen käytännön kannalta semmoista asiat, mitkä on keskeisiä, on se, että tosi monet masentuneet jotenkin kokee, että se ikään kuin oma ajatustoiminta, ikään kuin tämmöiset kognitiiviset toiminnot on jotenkin ikään kuin vähän niin kuin käy hitaalla. Että voi olla vaikea keskittyä, voi olla vaikea muistaa, voi olla, että se sellainen joku ikään kuin aikaisempi tapa jotenkin vaikka prosessoida asioita tai kohdistaa tarkkaavaisuutta tai muuta, että ikään kuin että ihminen huomaa, että siinä tapahtuu jotakin tämmöistä muutosta silloin, kun on masentunut. Masennustahan meillä jokaisella voi joskus olla, kun tulee elämässä vastoinkäymisiä. Mutta tällainen normaali masennus, johon ei tarvita mitään hoitoa, niin se kestää ehkä muutaman päivän, viikon ja sitten siitä taas pääsee niin kuin normaalitilaan. Mutta tällainen pidempiaikainen masennustila on depressio, johon pitää hakea apua. Suomessa käytetyssä diagnoosiluokituksessa puhutaan lieväasteisesta, keskivaikeasta ja vaikeasta masennustilasta. Ja vaikea masennustila voidaan edelleen jakaa niin, että siinä on mukana psykoottisia oireita tai ei. Lisäksi on olemassa niin sanottu pitkäaikainen masennus tai dystymia, joka on semmoinen vähän lieväoireisempi, mutta pitkittynyt, kestänyt vähintään 2 vuotta.
erityisesti tämä jaottelu perustuu ihmisen toimintakykyyn, ei niinkään siihen, mitä ne eri oiresisällöt on, vaan siihen, että kuinka paljon ne lamaa ihmisen toimintakykyä. Lieväasteisessa masennuksessa ihminen pystyy ehkä vielä käymään töissä ja sinnittelemään. Keskivaikeassa se on vähän siinä ja siinä, riippuu siitä, pystytäänkö työtehtäviä jotenkin sopeuttamaan tai huomioimaan muuten. Vaikeasteisessa masennuksessa yleensä ihminen on niin lamaantunut, että ei pysty töitä harkitsemaankaan. Ja jos siihen liittyy vielä niin syvää toivottomuutta tai erityisesti niitä psykoottisia oireita, niin harkitaan jo osastohoitoa. Psykoottisessa masennuksessa on kyse siitä, että henkilöllä hämärtyy vähän, mikä on todellista ja mikä ei. Ajatukset alkaa vääristyä niin toivottomiksi, että hän ei näe mitään ulospääsyä tilanteesta. Eli vaikka hänelle puhutaan erilaisista hoitovaihtoehdoista ja tarjotaan apua, niin hän ei näe, että voi olla minkäänlaista mahdollisuutta, että hän voisi ikinä toipua. Hän myös saattaa tulkita kaikki ympäristön tapahtumat ikään kuin korostuneen vääristyneesti ja näkee ne vain negatiivisesti. Masennus on todella yleinen ongelma. Vuosittain niin lasketaan, että noin 5% suomalaisista sairastuu masennustilaan. Joka 5. tulee elämänsä aikana joskus sairastumaan masennustilaan. Masennus on niin kuin kaikkein yleisintä naisilla, jotka ovat yli 50 vuotta. Siinä on sellainen masennuksen esiintymisen huippu. Mutta toki masennusta esiintyy ihan kaikissa ikäryhmissä, ihan vauvoista alkaen. Tiedetään, että vauva, joka menettää yhtäkkiä vanhempansa, äitinsä, niin saattaa vaipua tällaisen syvään masennukseen ja lopettaa syömisen. Ikäihmisilläkin on sitten usein yksinäisyyteen ja menetyksiin liittyvää masennusta. Tutkimuksissa ei ole tullut selvää näyttöä siitä, että masennus olisi lisääntymässä. Ehkä tietoisuus masennuksesta on kuitenkin lisääntynyt ja sen takia varsinkin nuoret ihmiset hakeutuvat hoitoon aikaisempaa enemmän, mikä on tietysti hyvä asia. Masennuslääkkeitäkin käytetään paljon. Vuoden aikana noin 8% suomalaisista käyttää masennuslääkkeitä. Ennuste on masennustilalle hyvä. Yleensä masennustilasta parannutaan myöskin ilman hoitoa, mutta se kestää paljon kauemmin. Pahimmassa tapauksessa voi kestää vuosia ennen kuin masennus paranee itsestään. Tämä on tietysti huolestuttavaa, koska apua olisi saatavilla. Tämä liittyy moneen asiaan, ehkä siihen, että ihmiset ei tunnista omaa masennustaan, mutta ehkä ennen kaikkea siihen, että masennukseen liittyy tänäkin päivänä edelleen häpeän tunne. Pitää tehdä paljon asennetyötä, että päästään masennukseen liittyvästä häpeän tunteesta. Se vaatii sen hyväksymistä, että ihan jokainen meistä voi sairastua masennukseen. Että ihminen ei ole millään tavalla huonompi, vaikka hän sairastuisi masennukseen. Mä muistan kerran, kun mä olin yhden lääkärillä, se oli joku check-up ja sit se vaan sanoi mulle, että se on mielenkiintoista, kuinka erinäköisiä ihmisiä mun vastaanotolla käy. Et ei niistä 90% niistä ei ikinä arvaisi ulkopuolinen, että toi sairastaa masennusta. Mutta vieläkin tuntuu, että ihmiset jotenkin olettaa, että se näkyy. Ja ehkä se on myös sit hankala ihmisille myöntää itselleen, että on masentunut, koska se oletus on, että
masentunut ihminen näyttää tai käyttäytyy jotenkin ihan eri tavalla. Mitä enemmän ihmiset tietävät mielenterveydestä ja mielenterveyden ongelmista, niin sitä vähemmän heillä on sitten kielteisiä asenteita ja ennakkoluuloja. Että tieto on myös ase stigmaa vastaan.